Hey guys, welcome back for another reaction. Today I'll be reacting to Classic Finnish Meme Part 2. I've watched the first one with my friend last time and I thought it was so funny, so let's check this out. Kyllä se on melkoinen sonni. Mä huomasin, että sä koristelit äsken aika kovalla urakalla tuossa oksia, niin mitäs siinä oksassa pitää oikein olla? No, varmaan näitä koristeita nyt pitäisi olla. Joo. No mitäs koristeita sä oot nyt laittanut näitä? No, yhden tämmöisen paperin siivun tähän ja 4 tämmöistä höyhentä tällä hetkellä. Joo. Ketäs sä aiot nyt tällä oksalla virpoa? Mä oon joskus kokeillut virpomista, se ei ole oikein mun juttu, mä menen edes. Et me. Koska mä oon ollut siellä, se ei ollut mun. What? Ei ollut. Ei. No annatko sä ton oksan äitille sitten tai isille, kun meet kotiin? No, mietitään sitä. Suosikkieläin on pupu. He wasn't sure what he was making. Oletko silittänyt pupua? Oletko käynyt katsomassa tuolla noita pupuja? Oletko menossa? Aha. What? Gays are always hilarious. They're so funny. Mitä? What's going Oh on my here? god. Tuli perseeseen jotain läpi. Oh, someone's screaming. Timo's in agony. Tapahtuuko You oikein? can see him lifting himself out of the seat. Mitä tapahtuu? Eh, En mä tiedä, jotain tuli lattia läpi. Ai, pysähtynyt? Ei. What on earth has gone on? Well, he's Oh my still carrying on. god. We have to stop because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Yuck. Well, I guess you really have to. That would hurt, right? Moi. Pieni kahvi. Tuleeko muuta? Tuonne vohvelitosta. 8 markkaa. Jaa niin. Mulla on kakku tämmönen iso seteli. Ja 1000. Anna ole tonnin seteli. Eikö se ollut tonnin seteli? Tonni. Is this commercial or what? Eikö mä antanut tonni? This guy is great. Anna sulle tonnin seteli. He's doing the same face the whole time. This is definitely commercial. What the heck is wrong Anna with sulle tonnin him? seteli. Tonnin seteli. Kristiina Tolvanen. Oh my gosh! Oh, ouch. Jatketaan tästä urheilulla. That's so embarrassing. Huomenta. Ja ei tälle oikeastaan voi muuta kuin nauraa. Tämä on Turun kuvaa eiliseltä. Siinä tulee räntää ja ihan sama meno jatkuu vielä tänään ja ehkä huomennakin. Mutta tapahtuuko tässä sitten mitään kummempaa muutosta? Tapahtuu.
Nimittäin päivä päivältä vähän lämpenee. Huomenna mennään jo laajalti yli 5 asteen. Ja perjantaina oikeasti jo 10 astetta on vaarassa. Nämä on kyllä huvittavia nämä lämpötilat. Jopa 10 astetta. Mutta tästä eteenpäin, kun mennään tuon perjantain jälkeen, niin yksi pieni sadealue vielä viikonloppuna menee sitä yli. Ja siinä voi tulla lunta maan keskiosaa. Mutta sen jälkeen lämpöä. Ei näin voi kun nauraa näille säille. Joo, mutta ensi viikko on lämpöisempi. 15 astetta jopa. Crazy. Jännitys jatkuu siis talvimaratonissa. Tässä kaikki urheilusta ja Pekka kertoo lisää säästä. Suomeen on vihdoin tulossa pakkasta ja lunta. Eli winter is coming. Oh my god! Their newscaster are so funny. Ukkospilven sisällä on nousuvirtaus jopa 50 metriä sekunnissa ylöspäin, eli hirmumyrsky. Ja tää toimii moottorina kaikille ukkosen rajuille ilmiöille. Jättirakeille, salamoinnille, ukkospuuskille ja myös trombeille, kun tämä nousuvirtaus yltää maahan asti. Ja kyllähän tämä kannattelee myös ihmistä. Älyttömän kivaa, mutta ohje pitää pysyä rentona, aika vaikee, kun tuuli saa pallit lepattaa täällä puun sisällä. Meidän Pekka on meidän Pekka. Vaan just tämänhetkiset aluehallintokeskukset on niin sanottuja provinsseja tällä hetkellä. Eli ikään kuin maakunnille lisää valtaa eri puolilla Eurooppaa. Kyllä. Ja kansanäänestyksen lisää. Maakuntia jos niin haluaa. Is he drunk? Oh. Eila Arnos, pourquoi voulez-vous devenir un parlementaire à l'Union européenne? Oui. Pourquoi? Excusez-moi. Pourquoi voulez-vous devenir un parlementaire Moi. à l'Union? Oui. That's why you shouldn't lie on things, because you don't know when karma gets hit. Crazy. Union européenne. Pourquoi? Je veux voir. Je pense que je veux déduire pour la démocratie et je veux excusez-moi, je veux voir quelque chose de l'Union d'Europe. Oui. Qu'est-ce que c'est intéressant pour moi? Qu'est-ce que n'est pas intéressant? Qu'est-ce que des choses on ne peut pas voir là? Je veux voir aussi les choses. Oui. Okei. Jatketaan 3 tärkeintä asia-aluetta, mihin haluatte tai missä haluatte. That was a crazy video. I thought it was so funny, but some of it is actually just not just getting into my humor. But yeah, I still enjoy it. If you guys like this video, please like and subscribe and comment down below what else should I react to. Other than that, I'll see you guys next time. Bye.